Moikka! Tervetuloa Imatralle taas meikän Raksalle mukaan. Ja mitäs olisikaan Lauran videot ilman jatkuvia ongelmia? Eihän mulla olisi mitään kontsaa täällä, jos ei koko ajan tapahtuisi jotain ihmeasioita. No. Mulla kävi pakkanen tuolla sisällä kylässä ja vesiputkesta halkesi sellainen venttiili ennen vesimittaria ja se on nyt sitten tiputtanut vettä sinne lattia-alle. Ja miksi näin pääs käymään? No, mulla oli tuolla ihan täysin samat lämmöt pattereihin asetettuna kuin viime talvena. Mutta viime talvena ei ollut näin kovia pakkasia kuin tänä talvena, joten eihän se riittänyt mihinkään. Ja niin ja siinä sitten kävi, että vesi siellä venttiilissä oli jäätynyt. No onneksi silloin lauantaina ja huomasin sen ja soitin sitten saman tien Imatran V:lle, että mitäs nyt tehdään. Että pitäisi saada varmaan V:t poikki tästä talosta ennen kuin sitten tulee lisää vahinkoa. Ja alle tuntihan siinä meni, niin sieltä sitten tuli päivystävä työntekijä laittamaan tuolta tontin laajasta V:t poikki, niin ainakaan nyt ei sitten lisävahinkoa enää tuu. Sanotaanko, että kyllä vähän nyppii, että ylimääräistä työtä tulee, mutta eipä tässä nyt auta mikään muu kuin avata lattia, katsoa mihin asti siellä on eristeet kastunut, mättää ne pois ja aloittaa kuivattaminen. Ei kai siinä muuta kuin hommi. Tää käy helposti. Kannattaa seuraa mun Instagramissa, niin saatte nää mun kaikki elämän juonenkäänteet tietoon ihan ensitilassa. Mulla on tosi hyvää sisältöä. Oikeesti. Iskä naureskeli, että miten ihmeessä mä löydän joka ikisestä asiasta ja positiivista. Tässäkin nimittäin niin onneksi unohtui näiden lattialevyjen välistä liima, niin nää on oikeesti tosi helppo purkaa. Ei muuta kuin ruuvailee auki ja nostelee pois. Tai niin mä ainakin kuvittelin, että tää toimii. Onks tää yksäs helvetti missään kiinni, kun hän vaan pyörii siellä ja mitään ei tapaa? What the fuck? No ei kai siinä. Pyöri kai siellä rauhassa. Onneksi tässä purkamisessa mä oon hyvä. Nonni, mikähän siellä oli? No tää on just perkeleen ruumi, mikä ei lähde irti. Hei, tää nyt kauheasti paskoksikaan mennä. Nonni! Mitä helvettiä? Tässä kohtaa on ollut se vuotokohta. Miten pitkä täältä on, minä osaan mitään mittoja. Tästä kohtaa, kun työntää käden tänne, villat on ihan kuivat. Avataas toi. No tässä on märkää yläreunassa. Joo. Pois. Ai perkule. Naula pystys. En mä uskalla näitä ainakaan enää käyttää, jos nää on siis imennyt silleen kosteutta, että mä en vaan niinku... Joo, on nää. Tästä lähempäntä sitten, niin nää on kosteita. Kyllä. Aivan. Mut pitää kyllä tosissaan ottaa tarpeeksi laajalta alueelta. Ihan vaan varmuuden vuoksi, ettei nyt sitkään mitään vahinkoa enempää. Et nyt kaikki mahdollinen ongelma eliminoidaan. Ihan tälleen by the way. Tosta jatkuu tonne. On tämä saatana työmaa. Ei se mitään. Homma jatkuu. Kuiva, märkä, märkä. Niin vittu märkää purua. Thank you.
No, ainakin mä sain taas tänne sotkua aikaiseksi, jos sen muuta. Mutta kaikista kriittisimmät kohdat on nyt noin niinku auki, mistä kohtaa tuntuu, että se on niinku kostee. Ja tuo on siis ihan maapohja. Sitten vielä kaapit lekasoraa vielä tuolta puolelta, ja tuolla näyttää olevan jotain märkää puruakia näköjää. Niin ne pois, ja sit ei muuta kuin kuivatusta. Asia on nyt sillä viisiin, että lattia on ihan pakko purkaa tonne eteenpäin. Mä en ota nyt herranjestas yhtään riskejä, että tää kohta kaatuu, kun tää on homeessa tää talo. En tiedä, kaatuuko muutenkin. Mutta joo. Ei tässä nyt oikein mukaan auta. Harmi, että mulla ei nyt ole minkäännäköistä puhallinta tai mitään lämmitintä tohon noin. Ja mä nyt laitoin auton sisätilalämmittimen tohon hurisemaan. Mut sitä ei todellakaan voi jättää tohon noin. Tai sit on oikeesti riski, että huomenna tää on palannut maatasalle. Niin. No palovakuutushan mulla tähän olikin joo. Ei mut oikeesti. Huomenna jatkuu homma. Pitäis myös pikkasen siivota täällä, kun täällä on tätä tavaraa noin niinku helvetisti. Uusi päivä ja remontti jatkuu. Tarkennetaan nyt vielä, että mulla on tässä mukana myöskin ihan ammattihenkilö, joka tekee muun muassa ton kylpyhuoneen sitten. Häneltä voin kysyä neuvoa ja kysynkin kaikkiin asioihin, mistä en oo varma tai mitä en tiedä. Eli melkein joka asiassa. Mut joo. Yksin mä en tätä todellakaan tee ja arvaile, että mitä pitäisi seuraavaksi tehdä. Ja ammattihenkilö kävi tällä aamulla katsomassa tuota tilannetta ennen kuin meni pääasialliselle oikealle työpaikalle. Ja sain siltä sitten vähän neuvoja, että kuinka paljon mun pitää tosta vielä purkaa. Eli tonne astikka vielä pitää ottaa eristeet pois ja ainakin yksi levy tosta. Ja tuolta sitten kun on eristeet ottanut pois, näkee sitten vähän tarkemmin vielä sieltä, että onko se vesi valunut vielä tonne pitemmälle. Ja täällä on nyt tätä teissä itse ensiapua, kun oon itse täällä paikalla, niin tossa on yksi auto sisätila lämmitin ja iska antoi vielä mulle toisen, niin mä laitan senkin roikkumaan tohon noin, että se kuivattaisi vähän noita puita tosta. Mut ammattihenkilö Joppe tuo tänne sitten vähän järeemmän kuivurin, minkä sit voi jättää yksinäkin tänne päälle, koska nuo nyt ei ole tarkoitettu tohon tarkoitukseen. Vettä tiputti hiljalleen tosta tonne ja sit se on valunut tonne. Niinku tuolla itseasiassa näkyykin vähän tummempaa, että no tosta puretaan toi, ja niinku mä selitin äsken, ja tosta vielä villat pois. Mut sitä mä vaan ihmettelin, että mikä helkatti tämän betonimöhkäleen funktio on. Et no, se on varmaan sitä vanhaa valua, ja sitten tässä on muovi alla. Ja totta kai sitä vettä on mennyt tonne väliin, ja niinku näkyy, niin tää puu on tästä kostee. Että teen nyt johtotason päätöksen ihan itse, niin mä poistan tämän. Ainakin tänne asti, koska tää ilmeisesti on kiinni tässä, niin ehkä ton verran voi jättää tohon noin. Mut tää niinku liikkuukin täältä, oho. Jaa, no hän murenee ihan itsestään, joo. Okei, tuolla olisi yläkerrassa se piikkauskonekin, mut kuten mä sanoin, ei oteta turhia riskejä. Okei, ikä ja terveys menee, jos mä en vielä vasaralla yhtään hakkaa tota. Mä ala oppii! Mä oon hyvä ja varovainen. Kelaakkaa. Siellä on märkää puuta ja eihän se siitä mihinkään kuivu, jos siinä on muovia betoni päällä. Niin ainakin tähän asti tätä on nyt pakko piikata pois. Ei tällä ole siis minkäännäköistä funktiota tässä oikein, että se on vaan sitä vanhaa valua. Mutta varotaan putkia. Pakko sanoa, että imuri on kyllä ollut kaikista hyödyllisin vehe, mitä mun tuolla on ollut. Siis kattokaa, mitä tuolla muovin alla on. Purua ja roskaa. Joo.
No niin, Joppi ja Susa kävi täällä ja toivat vähän lisää auton lämmittimeen, niin saa sit kunnolla toi lattia kuivaksi. No ei sentään. Kyllä täällä nyt on ihan niinku... ihan näin niinku oikeat kuivatusvehkeet tälle. Otettiin tuolta paljon villaa ja lekapapua pois. Et on se onni, että se lekapapu on laitettu sille sinne pohjalle. Eikä villa suoraan maahan. Et on täällä jotain järkiratkaisujakin tehty. Täällä on siis maapohja tuolla ihan alla. Siellä meni kyllä ihan selkeä raja, että mihin saakka se vesi on sitten sitä pohjaa pitkin valunut. Et tuolta on nyt poistettu kaikkia. Ne töhöttäkö viikon siinä, niin katsellaan sen jälkeen, mistä jatketaan. No sen lisäksi tämmönen pikku huomio nyt, kun on pakkasta, niin tuoltahan tuulee. Siis ihan oikeasti sieltä tuulee. Sinne on laitettu nyt uretaan, niin että jos se vähän helpottaisi. Mut kyllä mun on pakko purkaa tuota lattiaa tosta ja sinne on laitettava lisää eristettä. Ja itse asiassa mulla on nyt yksi pieni flashback, että silloin kun me laitettiin noita eristeitä tonne lattiaa ja kun tää lattia oli ihan täysi auki, niin tuolla oli reikä silleen tyyliin ulos asti. Ja siihen laitettiin pelkästään vaan uretaani ja mä muistan, että mä katsoin, että no riittääköhän tuo pelkkä uretaani, että olisiko se pitänyt jotenkin kunnolla paikata sieltä lattiasta. Luotiin ammattilaiseen ja kyllähän sieltä hitto vetää. Et pakkoa tuosta lattiasta on purkaa palanen, mutta siellä varmaan moni kattoo kauhulla tätä mun hurjaa remonttia. Et mihin hittoon mä oon ryhtynyt. Mut tää on ihan sika hauskaa mun mielestä, ihan oikeesti. Koko ajan oppii uusia asioita, näkee oman työn jälen. Pääsee tekemään, oikeesti tekemään. Joskus teini-ikäisenä kun on ammattia valinnut, niin tää olisi oikeesti ollut ihan tosi hyvä vaihtoehto. Et musta olisi tullut joku raksa-remppatyyppi, mut no, musta tuli kokki. Siinäkin pääsee tekemään ja näkee oman työn jälen. Täällä on ihan kamalan näköistä. Hirveä sotku joka paikassa. Jos jotain voisin täällä jo tehdä, niin oikeastaan alkaa purkaa näitä suihkunlevyjä. Tää on siis tosi mielenkiintoinen ratkaisu, pakko sanoa. Täällä on jotain mustaa muovia. Purkamista luvassa taas, että päästään rakentamaan uutta. Pitää nyt kantaa vielä nää puut sisälle, mitkä kävi aamulla hakemassa. Eikä siinä. Ei muuta kuin seuraaviin remppavideoihin. Moikka!